kun olet vienyt itsesi luontoon. Samoille hitaasti, ilman päämäärää. Anna kehosi vain johdattaa sinua. Kuulostele, minne se haluaa sinun menevän. Älä suotta kiirehdi. Anna vaan aistiesi johdattaa sinut, juuri sinua puhuttelevaan paikkaan. Nautiskele ympärilläsi aukeavista maisemista, äänistä. Hengittele metsää sisääsi. Anna metsän voiman ja rauhan olla läsnä hetkessä, koska parasta, mitä sinä voit luonnossa tehdä, on olla tekemättä yhtään mitään. Olla vain läsnä omassa itsessäsi ja antaa kuudennen aistin, oman mielentilasi, luoda yhteyden luontoon ja äitimaahan.